Mä oon aina ollut visuaalinen ihminen ja nauttinut kauniista asioista. Ympäröivää maailmaa on hyvä tutkia silmät auki ja mieli avoinna, koskaan ei voi tietää mitä oikein löytää. Inspiraatiota etsin kirjoista, musiikista, elokuvista, muodista, arkkitehtuurista ja muista ihmisistä. Muoti ja tyyli ovat mulle paitsi itseilmaisun keinoja, myös leikittelyä identiteetillä. Pukeutumisen avulla on helpointa ilmentää omaa persoonallisuuttaan ilman sanoja. Tyyli onkin erottamaton osa jotain isompaa kokonaisuutta nimeltä elämä, ja paljon enemmän kuin pelkät vaatteet, jotka puen aamuisin päälle. Tyylikkyydessä on ennen kaikkea kyse miten vaatteitaan kantaa, ei siitä mitä vaatteita kantaa. Kirjoittaminen on arjen kulmakiviä, sillä tällä hetkellä opiskelen journalismia. Yksi jo saavutettu jokaisen pikkutytön unelma oli, kun pääsin kirjoittamaan juttuja elleen. Uskonkin, että ne asiat, jotka tahdon todella saavuttaa, ovat saavutettavissani. Ei kannata pelätä epäonnistumisia, koska aina kun yrittää, niin ei menetä mitään. Rakastan valokuvaamista, kirpputoreilla kiertelyä, vaatteiden tuunaamista ja musiikkia. Uuden musiikin ja bändien etsiminen onkin yksi mun lempipuuhista. Musiikki on yksinkertaisesti todella tärkeä osa mun elämää. Uskon, että tuttujen mielenkiinnon kohteiden lisäksi uudet asiat ja ihmiset tekevät elämästä mielenkiintoisen seikkailun. Make the shadows dance on the